Tervetuloa mun ekaan vlogiin, eiköhän lähdetä risselle. Tehtiin kaikki ihan ite, oma firma, omat bileet. Lupaa jos saastut tielle, jyrätään sun paska sileen. Mulla on luola mun kaapis. No niin, täällä on Daniel päässyt mestoille. Mitkä fiilikset, jännittääkö? Jännittää ihan perkeleesti ja vähän stressaa, mutta ei se mitään, kyllä tää hyvin menee. Joo, on kyllä ihan vitulliset jännitykset, mutta hyvin toi risse menee. Nähdään siellä päin. Tultiinkin vielä käymään kaupassa hakemaan vähän jotain juotavaa, mitäköhän tarttuu matkaan, mikä se olisi hyvä. Energy drink. Joku energy drink tästä. Tämmönen lähtee matkaan nyt. Kerkes sittenkin tulla nämä firman vaatteet tähän just samana päivänä kuin risse on, että pistetään päälle ja kokeillaan. No niin, vähän paljastelin itteeni tässä parkkiksella, mutta tämmöset tuli. Ihan hyvät. Kyllä näillä pärjätään. Nähdään risse. Joo, nyt ollaan päästy tänne terminaaliin, saadaan tämmönen oma piste vielä, kustomoidaan sitä vähän ja siinä on vähän matkalippuja mitä jaellaan sitten. No niin, tässä on tosiaan tää meidän valmis piste. Täällä on nää, että jengi tunnistaa ja sit tästä saa vähän aikatauluja ja muuta ja tarroja saa kans lippuja yhteydessä ja on hieno. Kohta uudetaan reserviin Mars ja sit nähdään tässä. No niin, nyt ollaan menossa tonne laivaan kattelemaan noi soundcheck-jutut ja muut, että mitä fiiliksiä. Hyvät fiilikset, nyt alkaa jännitys pikkuhiljaa laskea. Täällä on tää meidän toinen artisti, onks mitä fiiliksiä? Mä oon vasta herännyt hetki, mä koitin nukkua aika pitkään, mulla on ollut vähän univelkaa tässä. Niin nyt mä koitan vaan selviytyä tonne. Mulla on ollut vähän kurkkuklesan. Tää ottaa vähän chilliä tossa hetki, mut ei. Kyllä mä selviin vittu. Joo, laivalehtiin lepää. Nyt ollaan saatu noi soundcheckit hoidettua. Mä en siellä viittinyt kuvaa, että annettiin työrauha, mutta mennään kattoo millainen... Vähän säätöä tässä välissä. Niin. Mennään kattoo millainen hytti meillä on. No Hirveen tilama ei oo. Ostettiin noille, tai varattiin noille artisteille noi deluxe-hytit ja muut, mutta me otettiin sit tämmönen, on meillä telkkari täällä ainakin. Vittu, et on häröä, kun täällä laivaa siis ei oo ketään, nyt me ollaan kahdestaan täällä ja artistit tuolla, mutta joo, palaillaan myöhemmin. No niin, täällä tuli matkustaja ja mitkä fiilikset? Todella hyvät fiilikset. Känni on päällä jo valmiiksi. Se on hyvä, niin kuuluukin. Tikortikin miehet tänne. Näin. Nyt ollaan menossa tonne pitää alkupuhetta. Täällä on, mutta me ei olla suunniteltu yhtään, et en tiedä mitä siitä tulee. Vedetään ihan freestylena kaikki. Hyvin alku. Tultiin hakemaan nopeat safkat tästä karhuun hanasta tuolta. Ja... Romantic date. Joo, tultiin kattelemaan näitä rasteja. Täällä on rastit menossa. Käydään nyt vähän antaa rastiparukalle ruokaa ja juomaa, nyt käydään kaupassa. Kyllä reellisesti kun kattelee tätä menoa vielä tässä selvinpäin, niin vähän kyllä tekis mieli avata korkki, mutta pitää edustaa kyllä firmaa niin kuin selvinpäin, ainakin vielä. Täällä on hyvä meininki nyt, vähän tarkkuusammuntaa tuolla Inttikortilla, mennään kattelemaan sitä. No niin, nyt ollaan päästy yhdelle rastille, eli tarkkuusammunta, kokeillaan miten lähtee. Ei osunut eka, kokeillaan toinen. Vittu ei osunut kumpikaan, ei voi mitään. Nyt jos joskus on niinku tiimityö. No niin, nyt on tullut testiin onnen noppa. On kuulemma herkullisia palkintoja luvassa. Kokeillaan mikä numero tulee. 5, jes. Paljon meillä on TJ? 0! Nyt on rastit tehty, eiköhän mennä avaamaan seltseri. No niin, kiitos työporukalle ja muulle. Eiköhän meidän ole aika rentoutua. Mä lauta mikä vitun painaminen. Nyt vittu ryypätään. Nyt otetaan rennosti. Tänne on löytänyt vanhemmatkin puumat. Apua, nää hyökkää kimppuun. Joo, kyllä nyt vaihtuu siviilivaatteet päälle ja aletaan rentoutua ja sitten taas huomenna heti aamusta tekee haastatteluita. Sulla oli joku ongelma täällä, mitäs sulle on käynyt? Niin, sun piti vaihtaa sukkiin mun kanssa. Mut miksi mun pitäis vaihtaa sukkia sunkaan? Että susta tulisi yhtä iso ja vahvaa kuin mustakin. Ja hyvältä näyttää hauis täällä. Enää semmonen puoli tuntia tohon ensimmäiseen keikkaan ja kyllä tässä alkaa seltseri maistua ja juhlitaan ja pidetään hauskaa. Täällä on hyvä meininki. Täällä on myös Inttikorttimestoilla. Tässä meidän työporukalla on vähän ottamassa juomaa ja huomenna taas haastuksia kuvaamaan. Nyt ollaan päästy tänne keikkapaikalle. Täällä on kyllä aika hyvin jengiä jo oottamassa. Mitäs fiilikset keikasta? Hyvä fiilis! Niin kuuluukin olla. Teijin olla risteily. Että meikä hakee tosta jonkun drinksun vielä ja
sitten nautin keikasta ihan rauhakseen. Tai hillun tuolla jossain. Ai vittu, on se hyvä. Kun saattaa mennä näitä muutama enemmänkin, vaikka tänään piti selvänä täällä olla. Joo, täällä on nyt catchattu Intti-kortti pelaamassa pelikoneita risteen. Hei, mä en pelannut yhtään. Että voitte kysyä voittajalla. Jake itessä voitti. Paljon voitit? Mä voin näyttää. 10 euroa! On tehnyt vaan töitä ja tuulannut, jos aihe on fyysinen. Slikin keikka ohi ja ajateltiin nyt, että vois käydä vähän täydentää, eli juomassa vähän alkoholia lisää ja sitten katsomaan Williamia. Tultiin tänne hyttiin, niin täällä oli venaamassa tämmöinen, joku oli jättänyt hytin ovea, tällainen sotkui joku paketti. Kaikki väli ihan liikaa, joka päivä lähet liippaa. Nyt on artistit katottu. Tää oli ihan hullua, kun näkin tuon jengin, mitä tuolla oli oikeasti niinku huhhuh. Joulukuussa uusiksi, mutta eiköhän lähdetä vetää seltseriä tai jotain. Oli ihan huikeet keikat. Nyt otetaan vähän rennommin taas, sit mennään nukkumaan ja huomenna aamulla maihin. No niin, nyt on keikat pidetty. Mitä teillä on fiiliksiä? Oli vittu hyvät keikat. Vittu hyvät meiningit, vittu oli hyvät keikat. Pasaritorjunta osuu aina. Kyllä se on nyt semmonen homma, että pitää käydä välillä tyhjentämässä, että käydään tässä nopea virtsalla. Oliko hyvä meininki keikoilla? Ihan helvetin hyvää. Kyllä se on nyt sellainen tilanne, että piti taas täydentää. Että Ei apua! Herra Jumala! kello 6:30 aamulla ja nyt on aika käydä nukkumaan. Hyvää huomenta vlogi. Jättiin juuri ja mulla ei ole mikkejä tässä, mutta nyt kello on jotain, niin haetaan tästä nikoteenipusseja ja lähdetään maihin. Mennään vielä kattoo, olisiko täällä semmonen mörkölli meidän hytissä täällä. Täältä löytyy mies makaamassa. Hyvää huomenta! Nytten olemme Tallinnassa. Tässä odotamme Danua aamupalalla ja mennään johonkin syömään ja hakee vähän juhannusjuomia, kun tästä lähdetään juhannuksen viettoon. Nyt olemme päässeet Hessun baariin, Hesburger. Täällä eiköhän me vedetä firman kortilla näin. Säästetään rahaa. Tämä hylätty. Vittu, että täällä on kuuma. Oli kyllä hyvät ruuat. Nami. Tosiaan käytiin tässä Superalkossa kanssa juhannusjuomia. Otin tämmösen blankkikontin ja sitten kanssa vähän seltseriä, niin jaksaa viikonlopun painaa. Mulla on täällä vähän viinaksia. Nyt tulee hullu juhannus mökille. No niin, nyt on maissa käyty ja seuraavaksi mennään tekemään noi haastattelut noitten artistien kanssa. Haastattelut ja nää tulee tonne tjristelyt.fi TikTokkiin. No niin, nyt on Risse ohi ja nyt lähdetään mökille juomaan ja nauttimaan ja rentoutumaan. Mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset, nyt se on vihdoin ohi. Seuraavaksi armotonta ryyppäämistä. Kyllä, nähdään ehkä jossain videolla joskus.